sama ilme. Tasaisen tappava katse ja kyllä siinä Nykkomin katseessa on edelleen se sama palo kuin hänen pelaajavuosiensa aikana. Nyt on pientä yhteenottoa havaittavissa ja siellä on velikset Koivu ja Ruutu. No. Art Juhin rupee niinku oikein tappelee kunnolla sit. Art Juhin antaa siinä nyt seuraavaksi kyytiä Sami Lepistölle. Hakee uudelleen tanssiparikseen Mikko Koivun. Tää on kyllä aika pelottava kaveri tää Art Juhin kyllä, et nää suomalaiset ei oo kyllä niinku leipoo siinä eka Lepistö ja sit leipoo Koivun ja siellä on myöskin Afino Geenova vääntämä Hatsi Salmela antaa kyytiä ja nyt tulee Art Juhin taas ottaa vielä Salmelan tosta pois. Nyt tuomareiden pitäisi ottaa ekasta Art Juhin veks. Sit siellä olisi tasaiset parit, että kun tää menee ihan nyt Art Juhin saa niinku tulla kaikkien väliin. No nyt siinä tehdään oikein, 2 tuomaria meni Art Juhin. Art Juhin lähtee ainakin ulos, se on ihan selvä asia. Tuomo Ruutu on ottanut siinä aika tukevan niskalenkin Vitalia Kjushovista. Art Juhin lähtee suihkuun, se nyt lienee aivan selvää. Hän pääsi nuijamaan siinä 3 suomalaispelaajaa. Siinä oli Mikko Koivu, Tuomo Ruutu. Tästä tää tulee. Komea on. Se on Ruutu. Tietysti Tuomo Ruudulta komea, todella komea, puhdas taklaus. Ja hidastus kertoo, kädet eivät nouse vaan ei missään täysin miinaan ajelee siinä